Ai, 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 ai. Minä muistan, kun minä olin nuori ja mulla oli yhtä kiinteet käet, kun mä taputin Pandoraa. Tai siis taputin Pandoran tahtiin. Onko kukka mulle? Mutta nostakaa käet ylös. Semmoset kiinteäkätiset podarit vaan. Elikkä jos teillä on hyllyvät kädet ja ootte läskiä, niin pitäkää alalla. Pistä Jopi vähän valoa tähän nähdään. Että mit... Noin. Nyt. Ui mit. Sinä on meikäläisen yökaveri. Ihan sen oikeesti. Eikö lähdetä yhdessä vähän kahtomaan maailmaa? Sä oot ihan sen näköinen. Voi jumalauta, sinusta tulee hyvää suojelija. Kuinka moni mun jos olis enkeli, niin ei siinä mitään. Mutta... Kuinka moni ylipäänsä on nähnyt muuten maailmaa? Käsi ylös vaan ihan rohkeesti. Noin. Miten tuota molemmista nähnyt? No. Seksiä, kippeyttä, elämää. Elämää. Ai, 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 ai. Kuolemmo.